Elämme aikaa, jolloin uusi perustavanlaatuinen ketterä organisaatiotapa on levittäytymässä. Ilolla voin todeta, että tulokset ovat ällistyttävän hyviä. Ajatuksena on piirtää organisaatio ympyröinä, joiden sisällä on tiimejä, myös sisäkkäisiä. Liiketoimintojen yhteisiä asioita kehitetään omissa tiimeissään. Ihmiset ovat rooleissa useammassa, eivät toimenkuvassa. Rooli on kuin pelipaita, jonka haltija vaihtaa tiimin mukaan. Roolilla on selkeä vastuu. Kun jokin asia häiritsee työtä, tiimiläiset kehittävät vastuita heti niin, että homma sujuu. Ei rakenneta siiloja, vaan aidat ovat matalia ja ryhmitytään heti ketterästi ja itseohjautuvasti tarpeen mukaan. Suuret organisaatiomuutokset jäävät pois, kun ketterä ryhmittyminen ei synnytä kehitysvelkaa. Organisaatio elää jatkuvasti.